Tässä nyt näkyy tuo vesihankataipaleen kuolimo lahdessa. Tästä on uitettu varsin paljon puita aikanaan, vaan nyt se on jo ollut monta vuotta lopussa. Tämä on ollut hyvä ihmisillä siihen aikaan, kun tässä oli liikennettä. He saivat sitten työtä sekä tietysti leipää sitä mukaan. Täällä oli paljon ihmisiä. Joskus tehtiin jopa kahta vuoroa ajettiin, siis toisin sanoen yöllä ja päivällä kulki veturi tuosta ja veti nippuja ylöspäin. Yleensä on 5 nippua kerrallaan vinssin vetämänä tuolla ylhäällä ja 1,5 tunnin välein. Täällä miehet laittoivat nämä niput niihin vaunuihin, mitkä oli kehitetty aikanaan silloin, kun tuo liikenne alkoi. Sitten tuli huonommat ajat ja toisaalta tuli vahinko, kun vinssi paloi, niin se ilmeisesti, en tiedä, kiirehti sitä siirtämistä autokuljetuksiin. Ja nykyisin tässä ei kulje enää muuta kuin muisto ihmiset. Ihmettelette, että mistä ne niput tulivat. Ne tulivat 40 kilometriä Kuolimojärveä ja sieltä edelleen Saimaasta. Siellä oli tämmöinen niin sanottu Oraan taipale yhtiöllä, joka omisti sen. Ja siellä myöskin oli tämmöinen kapiampi kannas. Ja luonnollisesti siinä ei tarvittu mitään vetureita eikä muita, vaan jonkunlainen vinssisysteemi. Tässä keväisin kyllä oli, kun täältä oli hakattu puita, niin niin sanottuja lauttoja, jotka niputettiin täällä sitten omilla voimilla. Ja vinssi veti tästä ylös ja veturi veti 5 kilometriä edelleen niitä vaunuja, 5 vaunua kerrostaa ja lasti ne niput Antiharun taipaleen lahdessa irti. Ja silloin nämä miehet unohtivat ne niput. Nyt olemme Mäntyharjun Kallaveden taipaleen lahdessa. Ja tämä on semmoinen paikka, mihin Kymi-yhtiö, tai oikeastaan silloinen Halla-yhtiö, rakenti radan Kuolimojärvestä. Radan pituus oli 5 kilometriä suurin piirtein lähelle. Vähän ylikin. Kiskot menivät tuolta kohti veteen. Veturi toi 5 nippua 1,5 tunnin välein tänne. Ja kun vaunut laskettiin järveen kerran, niin niput luonnollisesti uivat pintaan. Veturilla oli yleensä 5 vaunua mukana,
ja niissä niput päällä, joissa oli noin 90-110 kappaletta tukkia. Veturi jätti vaunut vähän jälkeen ja ajoi edeltä ja siellä oli vekseli ja se pääsi sivuraiteelle ja vaunut tuli sitten pääraadetta myöten ja näin ollen ne sivuttivat toisensa ja veturiin laitettiin tämä vaijerin toinen pää ja toinen pää laitettiin viimeiseen vaunuun, niin näin, tällä tavalla oli huoletonta laskea vaunut ja niput järveen. Ja se pelasi hyvin, ja kun vaunut olivat menneet niin syvälle, että kaikki niput irtos, niin vaunut vedettiin takaisin ja vaijeri otettiin veturista sekä vaunusta pois ja veturi otti tuon vaunut jälkeen ja taas ajoi tyhjänä honkataipaleelle. Ja siellä oli uusi viskovaunu taas odottamassa ja sama temppu. Ja tällä tavalla tuli kivuttomasti nämä tukit yli vedenjakajan.